partiomies on työssä. Korjan tornipartiomies Aho ja Vaara. Joo, sen verranhan tässä uskaltaa kuvata, kun ei rupea ympäristöä kuvaamaan. Voit vähän kertoa, mitä tässä tapahtuu. Tuolla on edelleen hässäkkää tuolla Panun puolella. Siinä IAF tiputtaa lentopommeja kautta ampuu tykistöllä koko ajan. Ja sen tautta on meillä nyt vahvennuksia täällä päällä. Tieltä näkyy suht hyvin, ympäristö on vähän sumuinen, kaikkea ei ihan selvästi näy. Tunnin huki täällä ja sitten miehet vaihtuu. Päivä 5. ja käytiin tekemään hiekkasäkkejä, tossa vähän vahvistettiin lähipuolustusasemia ja menossa saunaa, mutta tää yksi sankari rupesi sitten yhtäkkiä siivoamaan körmyä. Mikäs se hieno? Saan inspiraatio. No mikäs nyt on meininki, kun oot tehnyt ruumiillista työtä? No ei mitään, nyt tuohon perässä lähdetään hakemaan siivousvehkeä. Tehdään näin. Työkalua joka lähtöön. Näin Kyllä. Tässä meillä työn ääniä. Kynnysmatto ulos. No ei pysy pystyssä. Noin, kastelu. Vähän moppia siinä. Tämmönen pikapesu tää. Ja mitäs ainetta se oli? Jotta puhdistusaineet tyykiä, kun tässä on hätäpäivää multa löytyy. Suihkussa katsottiin vähän kierroa, kun minä menen pesuväljiltä keskellä iltaa. No, nythän on sauna ja operatiivista aikaa, ei tänään kuulu enää siivota. Hyvä. Vaikka siivotaan körmyä, niin tehdään sekin työaika. Aivan. Ja kattokaa, siellä tulee puhdasta. Kyllä, tämän kaverin työtodistuksessa tulee lukemaan siivouspalvelua 12 kuukautta ja Servisysteemsille kautta muille on varmasti paikka. Diplomisiivojen paikka valmis. Ja meidän lähikauppa. Sitten mennään kauppaan. Pikkasen yleiskuvaa täältä päin. Siinä paskakuorma ottaa tyhjennystä, lähdetään aivan heti. Pykälämies nohevana. Morjesta, nyt ollaan menossa ja sittiä tietenkin täytyy kusota ihmisille, että tiedetään pyöritään auton kanssa täällä, eli nyt hiljaa, nyt lähtee. Vala, Hannu, Ykköskylän kaatopaikalle. Hannu Vala. Kyllä, näin se toimii. Ja sitten voidaan puoletta lähteä ajelemaan Ykköskylän kaatopaikalle, eli käteni osoittamaan suuntaan. No paska, kuorma tyhjentyy. Vala, Hannu, Ykkösen kaatopaikalta, Jyrkin kautta, Ykköselle. Pykälämies nukkuu, portti ei aukene. Kysymys kuuluu, missä on pykälämies? Siellä. Siis on sairaala. Korjaamorakennus. Kuljetuksen tilat. Löpöshäiliöt. Blondina siellä eessä, joo aivan. No niin, tässä sitten ollaan kympillä ja aletaan käyttää painepesuria ja pesemään Hannua, että saadaan paskat pois lavalta. On mukavampi sitten taas saada lavaa sikaa, kun menee puria. Eihän siinä mitään muuta.